Morjesta ja tervetuloa Vesivehmaan lentokentälle. Tänään me täällä kuvaillaan kadunmiehen kiihytyspäiviä. Siellä on no prep-autoja, sitten ihan tavan harrastajien pelejä. No, yöllä satoi aika kovasti vettä ja kasteli tiet ja kaikkia. Mutta sääennustus lupaa, että ei pitäisi sadella enää lisää, niin mä uskon, että tästä vielä saadaan ihan hyvä päivä aikaa. Tarkoituksena olisi kierrellä tuossa varikolla, haastatella vähän kuskeja ja totta kai kuvailla sitten niitä lähtöjä. Meillä on pari kuvaajamiestä, Jukka ja Markus on mun kanssa, koska Tatu on tällä kertaa lomalla. Ei mitään, lähdetään tonne varikon suuntaan kattelemaan ja haastattelemaan. Cruising Nightin kanssa yhteistyössä toimii Autoväristore, jonka verkkokaupasta löydät maalit ja tarvikkeet kaikkiin projekteihisi. Käy katsomassa valikoima osoitteesta automaalikauppa.fi. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Mulla on Jukka Salminen FHR täällä, joka on tässä puuhamiehenä tapahtumassa. Niin minkälainen päivä meillä on luvassa tänään? Tänään on kiva päivä. Tää on tosiaan tällainen katuautoille ja katulaillisille kaikenlaisille kulkuneuvoille suunnattu kiihdytyspäivä, mihin voi tulla ihan testaamaan, Joo. Miltä se kiihdytysajo tuntuu. Kyllä. Mutta toihan on toi no prep-autot on niinku ilmeisesti se vetonaula täällä tänään, niin kerrotko vähän lyhyesti, mitä se merkitsee ja mitä se meinaa? No prep on muutaman vuoden ollut tällainen, sanotaan, että ei todellakaan aloittelijoille suunnattu ei marjanpoimijoille. sarja, että tämä no prep, kun se tosiaan näille preppaamattomilla radoilla ajetaan, niin se vaatii autojen säädöiltä ja muutenkin paljon. Joo, se on vähän spesiaali juttu niin sanotusti. Ja nämä autothan on tosi hurjia kyllä kaikin puolin ja näin poispäin. Mutta tosiaan täällä se Vesivehmaalla meillä mukana tälleen näytösluontoisena, että ihmiset pääsee tosiaan näkemään sitten vähän tällaisia tykimpiä laitteita. Jep. Täällä pikkusen oli yöllä ja aamulla ripsauttanut vettä. Mitenköhän vaikuttaa tuohon radan? No sitä ei koskaan tiedä miten se, mutta toisaalta se on hyvä aina kun tuulee, niin silloin se kuivuu vähän kivemmin ja sitten vaikka nyt ei ihan aurinko paistamalla paista, niin kuitenkin niin se siitä. Ja näähän no prepit ajaa 1.8, eikö sä jätä? Joo. Ja täällä saa valita sitten ihan siis kuka vaan tulee ajamaan, millä vaan saa itse valita, että ajaako se täyttä matkaa vai lyhyttä matkaa. Että se on ihan valittavissa sitten. No ei mitään, hei kiitoksia, että me saadaan olla täällä tänään. Ei mitään, kiva kun tulitte. Hauskaa päivää teille. Joo, ja kiitoksia FHR:lle vielä. Moro Mikko. Moi. Miten menee? Ei mitään. Onks vehkeet siinä kunnossa? Että... Katsotaan mitä rata suo tänään. En edes tiedä. Porin jälkeen varmaan tosi paljon liukkaampaa. Joo, mitäs se Poris meni? 504. Joo. 240 loppuja. Huhhuh. Aika kivasti kipittää. Joo, se on huomattavasti erinäköinen kuin silloin talvella kun käytiin kuvailemassa. Joo. näin on. Mites Vesivehmaan rata verrattuna Porin rataan? Mä luulen, että tänään on vähän liukkaampi päivä, mutta voi se yllättääkin. Keli alkaa näyttää aika hyvältä, aurinko pilkistelee. Jos se lämpenee rata, niin voidaan täältä mennä tänään lujaakin. Toivotaan. Jos me jossain vaiheessa tullaan, häirittäisikö tämän kamera sulle vaikka sisään tai jotain? Sopii. Ei mitään. Tsemppiä. Kiitos. No, miltä se päivä näyttää? No, tässä on vähän kosteutta. Vähän kosteutta ilmassa, mutta kyllä se näyttää siltä, että se kuivaa. Joo, kyllä me toivottavasti päästään ajaa. Oletko tänä kautena, kävitsä Porissa vetää? Ei käyty Porissa. Joo. Porissa eli tää on nyt niinku kauden avaus. Joo, meillä on,
me käytiin Kiikalassa ajaa. Joo. Siellä, niin sekin oli. Siellä oli semmonen testaajarassa. Niin Joo. siellä käytiin vähän testaa, tai ei se oikein onnistunut. Mikäs siinä? Meillä oli vähän, jouduttiin korjaamaan, sieltä meni yksi öljyletku meni tuolta moottorista, niin särki. Niin Joo. mä en tiedä mikä, vanhuutta on varmaan. Öljysitkö rada? No ei sitä onneksi sinne mennyt radalle, et meillä on kumminkin toi moottori alla tommonen tippapelti, missä on öljyimeytysmatto, niin se mutta sitten kato, sitä piti siivota ja korjata. Niin, kyllä. Siinä, niin se meni päivä siinä. Se ei onnistunut yhtään. Toivotaan, että tänään pääsisi. No onko tänään mitään varovaista tavoitetta? No, ei voi sanoa. No, semmonen tavoite, että auto pysyy ehjänä ja saataisiin jotain niin kuin semmosia onnistuneita vetoja. Niin, että näkee vähän missä mennään. Päästään säätää tunea tuosta Tietsikasta. Niin kuin sitä Ruotsiin varten, että Joo. Ruotsiin lähdetään Street Weekille. Koska Street Week nyt sitten on? se on silloin heinäkuun toka viikonloppu, kun se nyt on. Eli aika lailla kuukausi aikaa. Joo, kyllä. Joo, no hei. Sitten, ei muuta kuin tsemiä matkaa ja kiitos, me tullaan kiitos. haastattelee sitten. Tulkaa Jos sä et näytä kauhean vihaselta. Joo, eikä mitään, tulkaa vaan. Joo. Ihmeessä, että Eikä ihmettelin, miksi tässä mummoa Ankan autossa ei ole rattia ollenkaan tuolla sisällä. Kunnes mä sitten bongattiin, että sehän on itse asiassa tuolla takapenkillä. Muutenkin tää mummo Ankan auto on aika erikoinen. Hirveän kokoinen bloweri siellä ja iso lohko Chevrolet. Hannu Karpomainen kysymys, miltä nyt tuntuu? Ihan kivalta. Laitteet pelittää. Joo, ainakin jotenkin. Eihän sitä vielä tiedä. Ootko sä käynyt ajamassa tälleen? Käytiin me ajaa Hyvinkäälle ja Porissa. Joo. Miten se kulki? 538, kun se meni Porissa. Joo. No ei se huonosti ole. Ei, 226 kun oli loppu. Joo, ihan. Onko sen jälkeen tehty mitään muutoksia? Ei oo. Säätöjä? Ei oo tehty Ei mitään. Ei oo tehty mitään. Ei oo käden. Niin, ja lahjattomat treenaa. Niinhän se eikö se silleen ajaa. No mitä veikkauksia tänään? Mitä tavoite tänään? Alle 6. Eikö se silleen ole? Se on, niinku Se on aika vaatimaton. Ei kai parempaa kannata vielä vaatia. No hei, ei muuta kuin tsemppiä. Tsemppiä. Täällähän meillä onkin jo YouTubesta tuttuja julkisuuden henkilöitä. Apua. Ai, onks täällä kuvaus? Meillä on kuvaus aina Ota mä päällä. laitan tukan. Tukka ensin hyvin. No hieno lippis Mä sun. nukuin pommia tänään. On vähän tällainen. Että huomenta vaan kaikille. Mut sä oot hyvin levänneenä sitten. En oo. Me vaiheltiin keppiä vielä illalla tossa. Okay. Viimeiset säädet ja ollaan ajoissa. No mikä meidän tavoite tänään? Pysy tiellä. Ja pitää auto ehjänä. No sekin vielä. Ja testataan uusia kumeja. Me ei olla enää linglongeilla. Nyt on homma isollaan. Nyt homma on semi. Katsotaan. Joo. Katsotaan mitä tulee. No hei, tsemppiä. Kiitoksia. Ilon kautta. Mites, ootko kausi aloitettu jo? Ei, tää on eka kerta, kun käydään kokeilemaan. Joo, niin sä et Porissa ollut. En. Joo. Nyt käydään vähän varovasti kokeilemaan, että mitä se kulkee ja mitä se toimii ja haetaan säätöjä vasta sen jälkeen. Että... Kyllä. Ootko Vesivehmaalla ajanut aikaisemmin? On, Joo. joo, kyllä. Minkälainen rata toi Vesivehmaa on? Aika hyvä. Joo. Se
Ja iltapäivä, niin jos on vähäkään aurinkopaikkaa, niin täällähän saa pitoja tosi hyviä. Okei. No nyt näyttää taivas vielä vähän tämmöistä Nyt näyttää vielä vähän ja vähän viileä, mutta kyllä se siitä. Ennuste ei kuitenkaan ihan mahdottomalta. Ei oo. No, onko jotain varovaista tavoitetta tälle päivälle? Ei oikeastaan. Nyt vaan eka kerran katsotaan. Me mennään tällä. Et nyt katsotaan, että kaikki toimii ja sen jälkeen vasta ruvetaan vähän lisää paineita. Jees, se on hyvä suunnitelma. Se nyt pysyy ehjänä. Joo, selvä. Pidetään peukkuja. Jep, kiitti. Päivää. Mitäs mies? No ei tässä mitä. Aamulla lähdettiin liikenteeseen. Joo. Sateessa. Onko meidän viime visiitin jälkeen tapahtunut mitään? Ei, auto on kevennetty. No siitähän olikin puhe. Joo, sieltähän Sisäpenkki on lähtenyt ja vähän sisusta osia mitä on saanut irti. Oliko mitään lukemia? Pakoputki on lyhennetty. No sisustosta lähti erinäköistä mattoa ja tollaista joku 15 kiloa ja pakoputki nyt varmaan toinen 15-20 kiloa ja Kyllä penkki varmaan toinen 15-20 kiloa ja en punninnut mitään, mutta sen verran. Sä otit jopa oven kahva, niin Ei, se on kyllä ihan ei, se on lähtenyt ihan jossain ajossa irti. Joo, näistä tyyppivikat se hapertuu, niin se lähtee irti. No mitä se kulkee tänne? 11 puoloista tavoitteena, mutta katsotaan. Ei mitään muuta kuin tsemppiä matka. Yes, kiitos. Otan katolle. Pistä vaan jos haluat. Pysyy se siellä. Sanoit, että saa tulla kyselee, vaikka saattaisi ehkä vähän vituttaakin, mutta mitä siinä kävi? Se syttyi palamaan tuossa vähän lähön jälkeen, kun ei mennyt kakkonen silmään, niin sitten rupesi kattelin kun Tami ajoi, siitä meni vähän kovempaa ja sitten sit rupesi liekkiä tulee tuolta vaihelaatikon välistä. Joo. Ihan hetkessä oli. Et olisiko joku vaihelaatikon lauhtinlinja tai joku? Niin, varmaan letku. Joo. Räjähti sieltä tai tuli joku vuoto. Siellä oli aikamoinen tulimeri. Joo, niin varmaan. Niin kuin näkee tuolta, täällä on kaikki
Sä sait sammuttimet heti päälle. Joo, saimme sammuttimet, mutta siellä on niin hirveä savu tuolla Juu. sisällä, että ei siinä ei niinku pystynyt tekemään yhtään mitään muuta kuin jarruttaa ja hypätään autosta pois. Joo. Se sammutin päälle. Sitten tuli onneksi toi Fyra sammutteet Juu. nopeasti. Joo, ja onneksi nyt ei näyttänyt, että pahempia vaurioita. Kuitenkaan siellä piuhathan on kaikki mennyt ja korissakin on vaurioita. Kyllä. En tiedä noista ruiskubokseista, että missä kunnossa ne Niin. nekin on. Harmin paikka, mutta se on... Ei mulle käynyt mitään. Vähän sormi palo. Mistä se pääsi sisään? Ei mitään niinku. Tää penkki ei ihan palannut tää päälle. Voinko saada penkin? Häh? Voinko saada penkin? Siis, ai mitä sanot? Voinko mä saada tämän penkin, kun se palo? Se korjataan vielä. Joo, saanko mä noin vanhat ruiskulaitteet? Joo, annat 5 tonnia. Hei, otan osa auton Kiitos. kunnosta. Näistä noustaan vielä. Kyllä. Ihan. Siis silleen. Olisiko ollut? Okei. Se on ihan kohtuullinen. On joo. Ja nyt meni paljon suorempaa kuin äsken. Niin metin, mutta ekas taisi olla pikkusen, oltiin me vähän vinos. Joo. Siinä lähössä voi olla, että oli pikkusen. Sitten kun joutuu korjaamaan, niin se varmaan rupeaa sladiltaan. Mutta tää oli vielä harjoitusveto, eikö se ole? Joo, harjoitusveto, joo. Sun kaveris otti pienen parat lähden. Niin se otti, joo. Mä kans katselin, että mitä ihmettä se lähti vähän aikaa. Mut me lyötiin, kato melkein vetoa, kato. Ilman rahaa tosin. No joo. No miten meillä meni? Meillähän meni ihan loistavasti. Noniin, mitä kävi? Pyörä piti pidolla ihan vähän lopussa alkoi liipottaa, mutta pysyi hanskassa hienosti ja päivän kovin aika itselleen taas ja sitten tosi hyvä jatkaa seuraavalle. Joo, no, tää ei ollut testiveto enää. Ei, tää ei ollut. Tami vasta ajettiin ja pudotuslähtö ja voitto kotiin ja seuraavalle rundille. No niin. Otetaan, että saadaan tietoa, että ketä vastaan lähtee ajamaan. Jänniä aikoja. Aina se kilpailu ja mitäs siinä olisi muuten, jos ei vähän jännittäisi. Sen takia näitä on vierekkäin. Kyllä. Selvä, kiitos. Hyvä, kiitos. Mitä kävi? Mä steitsasin ehkä vähän liian ajoin, se helpperi tuli 3. lampulla ja sitten sit mä katsoin, kun se pomppi siihen viivalle, mä katsoin, no nyt se 6 välähti ja nappi ylös ja helpperi lähti perään tietenkin. Joo, niin. Semmonen kummalkin törkeä punavalo. Taikka punavalohan ei syttynyt. Niin. On se kiire. 6 ei kerennyt tippuu kato alas ollenkaan. Niin. No siitä ei tullut aikaa sit kummallekaan. Ei. Se näytti videolla sitten. No miten se nyt sit lasketaan tuossa pistetaulukossa? No sitten kilpailusäännöt mitä on ja sitten tultiin sen, mä sanoin mulle käy kaikki vaihtoehdot, että voittaa helpperi tai sitten heitään korttia tai kolikkoa ja nostetaan. Sitten me päädyttiin siihen kolikkoon. Ja siinä kävi. Mä voitin. Noniin, sehän meni hyvin. Mutta sitten tavallaan niin sitten kun mä otin kuitenkin sen isomman lähin liikkeelle niin liian ajoissa. Niin. Mutta sitten tavallaan sit ne sanoi siinä sitä, että
3 lampua palo yli 7 sekuntia, niin 6 olisi pitänyt automaattisesti tippua alas. Niin kuin. Eli sä teit periaatteessa niin kuin sä olit kellannutkin sen. Tavallaan joo, mutta silti mä tein ison virheen, Niin. kun mä lähdin ennen kuin 6 lähti tippua alas. No, näitä sattuu. Joo, harmillista vaan. No, ketäs vastaan seuraavaksi? En mä tiedä. Et tiedä, selvä. Mulla ei ole puhelin tässä. Joo, no, sehän selvii kohta. Joo, toivottavasti. Tsemiä. Kiitos. Joo, morjes. Morjesta. Miten meni viimein veto? No meni ihan ok. Tää on ihan testaamista mulle vielä. Auto on niin tuore ja koitetaan hakea semmosia settejä, että saataisiin oikein määrä annosteltua voimaa siihen viivalle. Että kun toi on vähän tommonen äkkinäinen moottori, niin ollaan lähdetty niinku tossa, äsken oli 30% kaasuasentoa. Okei. Läpät tossa viivalla ja siitä lähti Mitä se kulki? nousee ja se meni vähän päälle 6, 6.2 tai joku tällainen. Mä oon nähnyt aika korttiin. Riittikö se siihen kaaviossa pysymiseen vai? Joo, kyllä jatkoon mentiin ja nyt vähän kiristetään ja koitetaan hakea sitä, vielä kysyn sitä pidon ja tätä rajaa. Niin kysyn vielä nopeasti, että mikä setuppi, tai minkälainen setuppi toi on? No toi on Fordi iso lohko metanolilla ruuviahdin, Viblen ruuviahdin ja Motekin M150 moottoriohjaus, Ecomasteri sähköt, kaikki sähköhallinta, hyvin tietokonepohjainen auto. Joo. Periaatteessa kaikki pystyy sitten kun toimii, niin toimii kuin junan vessa ja tekee kaiken aina samalla tavalla, mutta siinä on hakemista vielä. Kuulostaa oikein hyvältä. Näin. Hyvä. Ei mitään, kiitti sul. No niin, se meni hienosti. Se meni ihan loistavasti. Sitten olisi vielä yksi. Sitten olisi vielä yksi. Tiedätkö mitä? No. Kumpi voittaa? Nova voittaa. Ihan loistavaa. Mutta harmittaa Hannun puolesta. Hannu kävi varmaan, en tiedä, oliko teknisiä ongelmia vai... En tiedä, se lähti tosi paljon etuajassa. Joo, näin on. Mut se on tätä. Ei mitään, katsotaan miten käy. Loistavaa. Tsemppi.
Onneksi olkoon Mikolle NoPrep-voitosta ja sellainen oli Vesivehmaan kiihdytyspäivät. Tilatkaa kanava ja nähdään ensi kerralla. Se on moro.